Säätiedotus merenkulkijoille odotettavissa huomiseen keskipäivään asti. Suomenlahden itäosa kaakon ja idän välistä tuulta. Yöstä alkaen lounaistuulta 7–10, ajoittain noin 12 metriä sekunnissa. Illalla tuuli väliaikaisesti vähän heikkenee. Utuista ja myöhemmin vesi- tai lumisadetta. Suomenlahden länsiosa, Pohjois-Itämeri, kaakon ja idän välistä tuulta 8–12, ajoittain noin 14 metriä sekunnissa. Myöhemmin iltapäivällä ja illalla suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 4–7 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen lännen ja lounaan välistä tuulta, joka voimistuu aamulla 7–10, ajoittain noin 12 metriin sekunnissa. Kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Selkämeren eteläosa, idän ja kaakon välistä tuulta 6–9 metriä sekunnissa. Yöllä suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 3–6 metriä sekunnissa. Huomenna aamupäivällä lännenpuoleista tuulta, utuista enimmäkseen kohtalainen näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku ja perämeri, kaakkoistuulta 6–9 metriä sekunnissa. Illasta alkaen idän ja pohjoisen välistä tuulta 4–7 metriä sekunnissa. Kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Illalla etelästä alkaen räntä tai lumisadetta. Kovan tuulen varoitus Pohjois-Itämerellä ja Suomenlahden länsiosassa, aluksi idän ja kaakon välistä tuulta 14 metriä sekunnissa. Kovan tuulen varoitus Pohjois-Itämerellä ja Suomenlahden länsiosassa, aluksi idän ja kaakon välistä tuulta 14 metriä sekunnissa. Sää rannikkoasemilla kello 11. Kotkarankki 4 astetta, itäkaakkoistuuli 7 metriä sekunnissa, utua, näkyvyys 1–2 kilometriä. Karlsborg 4, itäkaakko 11. Helsinki Katajaluoto 4, eteläkaakko 10, utua 4–10 kilometriä. Bogaskär 4, itäkaakko 12, utua 4–10. Ryssare 5, eteläkaakko 9, pilvistä 10–20. Ristna 4, kaakko 6, vesikuuroja 4–10. Yhtö 6, kaakko 9, pilvistä 10–20. Nyhamn 6, etelä 9, pilvistä 10–20. Gotska Sandön 5, tyyntä heikkoa vesisadetta 4–10. Märket 6, kaakko 11. Rauma Kuuskajaskari 4, itäkaakko 6, utua 4–10. Mäntyluoto kaakko 4, pilvistä 10–20. Moikipää 4, itäkaakko 8, pilvistä 10–20. Valassaaret 3, eteläkaakko 7, heikkoa vesisadetta 4–10. Pietarsaari Messär 3, kaakko 4, utua 4–10. Ulkokalla 3, eteläkaakko 7. Hailuoto, tuuli Maijaniemessä 2, eteläkaakko 5, pilvistä 10–20. Ja Kemi 1 tiedot puuttuvat edelleen. Meriveden korkeus kello 8. Kemi -14 senttimetriä, Oulu -10, Pietarsaari -14, Vaasa -15, Mäntyluoto -16, Turku -12, Hanko -6, Helsinki -20 ja Kotka -23 senttimetriä.